Ja tervetuloa tänne Cafe Board Gamein roolipelien pariin. Mä olen pelinjohtajanne Ilmari tässä tänään ja me ollaan menossa sellaiseen myrskyn silmään, että katsotaan pysyykö pelaajilla nopat kädessä. Otetaan tästä vielä pieni esittely eli nimi ja yksi sana, joka kuvastaa teidän tämänhetkistä tunnelmaa. Antti, häkeltynyt. Nimi on AV, sana on tärisevä. Nimi on Valtteri ja Aku on kalainen kääk. Nimi on Helmi ja täpinöissään. Ja pitemmittä puheitta seuraavaksi luvassa Merheal raudoittajat. Raudoittajat, te seisotte sateenpieksemän laivan kannella. Ympärillä kruununkaartilaiset valmistautuu pelokkaina taisteluun jotain sellaista voimaa vastaan, mitä he eivät ole ikinä uskoneet kohtaavansa uudelleen. Linnanvouti Valra puristaa lihaksikkailla vihreillä peikkokäsillään ruoria, jota myrskytuuli koittaa temmota pois hänen otteestaan. Te kuitenkin olette tämän tuulen ajamina lähestymässä kohti haltijakapinallisten laivaa, jonka teidän piiloittamanne köliankkuri on onnistunut pysäyttämään keskelle tätä satamaa, jota myrskyvedet riepovat tällä hetkellä. Tämän toisen laivan kannella osa haltioista rukoilee, osa jännittää jousiaan teitä kohden. Teitä kiinnostaa sekä haltijat että heidän taianomainen lastinsa, mutta ylitse kaiken teitä kiinnostaa kummankin laivan ylle kohoava vaahtopäinen aalto, jonka harjalla seisoo riutunut, rääsyihin kietoutunut ukko. Salamoiva taivas valaisee hänen kallomaisia kasvojaan ja harmaata partaa. Tämä on myrsky, josta teitä on varoitettu. Myrskyn Minuar. Kapinallisten laivan keulassa te näette puolhaltija Navreenin, joka on langennut polvilleen puristaen sylissään pientä arkkua, ja hän yrittää huutaa tälle Minuarille myrskyn yli. Oi mahtava muinainen! Minä sain sadonkirjan sivut Celestilin seuraajalta. Olen vain tehnyt heidän tahtoaan ja yrittänyt kuljettaa niitä turvaan. Vaan te kuulette jyrisevän äänen vastauksena. Vaan veljesi lupasi ne minulle. Ne ovat Minuarien käsialaa, Minuarien kirjastolta. Ja samassa tämä aalto lähtee notkahtamaan kumpaakin laivaa kohden. Raudoittajat, tähän teidät on koulutettu, mutta teillä on vain hetki aikaa reagoida ennen kuin tilanne on päällä. Mitä te teette? Gustav nousee, jos tässä laivassa on jonkinlainen kansi, jonkinlainen niin kuin laatikko, ihan mikä vaan, missä hän saa niinku korotetun aseman, ja hän huutaa kaikille näille Nameleonin taistelijoille: taistelijat! Tänään te olette jokainen raudoittajat. Valmistautukaa ottamaan vastaan tuo aalto. Prioriteettina sääntö 1. Älä anna velhon puhua. Ja samalla hetkellä me siirrymme kohti taistelutilannetta ja katsotaan, kumpi teistä saakaan tällä hetkellä aloitteen. Muistakaa, että kaartilaiset ovat Gustavin sanojen myötä valmiudessa ja teillä on mahdollisuus myös komentaa heitä omien toimienne ohella. Vaan tämä aloite on Minuarilla. Ja te näette, miten valtava aalto romahtaa laivan kannelle ja tarvitsen jokaiselta vahvuuden. Riittääkö se pitämään teidät kannella? Eldridin vahvuus riittää. Nialin riittää. Vyrmra. Aureliolla ei riitä. Aurelio, samaan aikaan kun muut raudottajat syöksyvät turvaan, niin
aalto alkaa pyyhkäistä sinua pois kannelta. Gustav Wyrmralla, sä olet näihin merikeleihin tottuneena syleilyt mastoa ja näet, miten Aurelio kiitää kohti laidan yli tämän valtavan massan tempomana, ja sulla on mahdollisuus yrittää pysäyttää hänet. Gustav näkee tilanteen, katsoo koko miehistöä ja näkee, kuinka Aurelio on tippumassa ja reagoi siihen. Riittääkö sorminäppäryytesi tai vahvuutesi? Ehdottomasti vahvuus. Riittää. Saat juuri pidettyä Aureliosta kiinni. Aurelio, tunnet Gustavin vahvan otteen ja suolainen vesimassa tunkeutuu kuin piiska kohti, ja taivas on valtavan jyrinän ja ukkosen repäisemä. Mutta seuraavaksi Minuar on tehnyt ensimmäisen temppunsa ja teillä on aikaa vastata. Mutta kuka teistä vastaa? Niall nousee laivan reunalle ja yrittää nähdä paremmin tämän jumalallisen hahmon vain siksi, koska hän haluaa. Nouset sateen ja tuulen piestessä hiuksiasi suoraan keulaan katsomaan, miten tämä hahmo on aallon myötä laskeutunut kuohuen tämän haltijakapinallislaivan kannelle. Hän on tällä hetkellä sen kannen toisessa reunassa ja toisella puolella rintakehänsä vasten tätä arkkua puristaa Navreen, jonka kangastakkia ja hiuksia tuuli tempoo. Joten Niall, miten voit lähestyä tilannetta? Teidän laivanne on juuri syöksymässä ja iskeytymässä tähän toiseen laivaan. Yritän kiipeilykoukullani heittää sen kiinni toisen laivan mastoon niin, että pystyisin hyppäämään ennen kuin laivat törmäävät toisiinsa. Riittääkö raudoittamisesi tässä haasteessa? Helposti. Ja koukku takertuu juuri siihen kohtaan mastoa, mihin yritit, ja käytät sitä ikään kuin tällaisena suurena liaanina, jolla syöksyt myrskyn halki ja pääset suoraan tämän kaksikon keskelle niin, että katseesi kohtaa toiselta puolelta haltijan ja toiselta puolelta säkenöivän vanhan miehen sinuun tuijottavat silmät. Astu pois tieltä, poika. En sano toista kertaa. Selvä. Minä astun. Ole hyvä vaan. Halusin vain nähdä sinut hieman paremmin. Ja seuraavaksi, kuka teistä toimii? Gustav juoksee ensin Aurelion luokse ja sanoo vain yhden sanan: Araskul! Aurelio kaivaa tämmöisen pienen lasimaisen jauheputelin ja ojentaa sen Gustaville. Gustav ottaa sen ja vielä viimeisesti juoksee samantien Eldredin luokse, jolla hän tietää olevan tämä Ritsa. Hän tuo putelinsa ja sanoo Eldredille: sinulla on vain yksi mahdollisuus. Ja tähän on Gustav käyttänyt kaiken liikkumisensa juostessaan liukkaalla kannella. Pullo on tuotu, Eldred, sinulle, ja alat nähdä katsoessasi toiselle kannelle, että tämä riutunut, parrakas mies Minuar on astellut tämän haltijan luokse, joka edelleen puristaa käsissään tätä arkkua, kyyneleet silmillään. Minä en halua, että tämä joutuu väärin käsiin. Oi suuri muinainen. Ainoa käsi, jolle se kuuluu, on iätön Minuarin käsi. Luovu sadokirjan sivuista. Ja hän yrittää käyttää omaa suostutteluaan, ja se riittää. Vapisten tämä haltija alkaa ojentaa arkkua pitkään luiseen käteen, ja Eldred, on sinun hetkesi. Eldred ottaa Araskul jauheen ja yrittää ampua Ritsalla. Alat valmistella sitä Ritsallesi, mutta jokin tuossa äänessä, jokin siinä tuntuu syventyvän kylmänä, kylmäämään selkäpiitäsi, koska nyt kun myrskytuuli kantaa sanat tältä henkilöltä korviisi uudelleen, niin huomaat,
että olet kuullut nämä sanat aikaisemminkin. Olet kuullut ne vastaavassa myrskyssä, siinä myrskyssä, missä koko miehistösi upposi tummiin syövereihin. Riittääkö tahdonvoimasi edes pakottaa sinua yritykseen? Riittää. Kylmennät sydämessä sykkivän pelkosi, puristat käsiä, joihin palaa tärinän sijaan varmuus, ja riittääkö ritsasi? Ei riitä, mutta Eldrid puskee, sillä hän on pelästynyt tästä kuulemastaan äänestä, jonka hän tunnistaa. Eikä siltikään riitä, mutta hän päättää, hän raivostuu, hän päättää. Nyt on se hetki, jolloin on pakko onnistua. Ja tämä on viimeinen hetki Eldridille. Ja hän onnistuu ja tekee haavan. Irrotat ja Araskul jauhe lähtee kieppumaan valtavana kiiltävänä tähden lentona lasin kiiltäessä, salaman lyödessä ympärillesi, ja samaa aikaa näette, miten tämä Minuar kääntää katseensa ja kohottaa kätensä. Ja se jauhepullo, minkä ritsasi on singonnut, pysähtyy ilmavirran kiepsauttaessa sen paikalleen pyörimään kuin pienessä näkymättömässä pyörteessä aivan tämän Minuarin kasvojen luokse. Ja luulette, että tällainen pieni jauhe voi pysäyttää myrskyn. Ja varoen hän laskee kätensä tähän lasipulloon. Noutakaa, raudoittajat. Ja hän heittää sen laidan yli kohti kuohuvia syövereitä. Ja seuraavaksi näemme, että miten Aurelio, joka vielä ehtii toimia, miten reagoit? Aurelio ottaa vasemmalla kädellään kiinni köydestä, ettei joudu uudelleen aaltojen syövereihin, ja koittaa käsivarsijousellaan ampua tätä Minuaria. Riittääkö taitosi käsivarsijousen kanssa? Riittää. Ja samalla hetkellä, kun tämä Minuar on keskittynyt katsomaan ennen kaikkea Eldridia, joka on pullon ritsallaan ampunut, niin sieltä Eldridin sivusta Aurelio kohotat ketterän yhden käden jousesi ja singautat vasaman, joka uppoaa suoraan tämän Minuarin olkapäähän tehden häneen aikomasi haavan, ja näette, että pieni sykähdys tällaista maitomaista tuulessa kieppuvaa höyryä lehahtaa tästä haavasta, ja jyrähdyksen kautta hänen äänensä kohoaa pieneen parahdukseen, ja nyt hänen huomionsa teissä on lähes jakamaton, ja teillä on aloite, raudoittajat. Gustav katsoo, onko mitään reittiä heidän laivaltaan tälle toiselle laivan kannelle, jossa Minuar on. Huomaat, että teidän laivanne syöksyy aaltojen halki kohti tätä kapinallisten laivaa. Jos hyppäät, voit hypätä, tai voit odottaa sitä hetkeä, kun laivat kysähtävät yhteen. Se on enää muutaman toimen päässä. Gustav odottaa, menee hyvälle paikalle kohti, jossa hän on mahdollisimman lähellä tätä iskuosumakohtaa, missä laivat kohtaavat, ja ampuu varsiousellaan Minuaria päin. Riittääkö varsijousesi? Riittää. Ja tällä hetkellä Minuar on huomannut tämän tempun, ja se ei toimi häneen toista kertaa. Samalla hetkellä, kun uusi jousi singahtaa, hän hieman varoen vahingoittunutta olkapäätään kohottaa toisen käden, katsoo sinua suoraan silmiin, ja yhdellä napakalla liikkeellä myrskytuuli singauttaa nuolen vaihtaen sen suuntaa ilmassa täysin päinvastaiseen. Ja riittääkö ketteryytesi välttämään oma nuolesi, kun Minuarin kädestä riittää. Ja tuulesta se sinkoaa sinua kohti, mutta hyppää täpärästi syrjään. Ja kuka toimii seuraavaksi? Aurelio kääntää varsijousensa asentoa hieman ja osoittaa Navernia sille. Koittaa haavoittaa häntä. Ei valitettavasti riitä.
ammut ja onnistut nuoli kimpoaa arkusta, jota Navren pitää käsissään. Hän melkein tiputtaa sen ja kavahtaa, muistaa äkkiä teidän olemassaolonne ja hän näyttää äkkiä juoksevan yrittäen piiloutua laivan kannen alle. Ja näette, kun hän katoaa jonnekin ruumaan, saaden tämän Minuarin äkillisesti kääntämään katsettaan ja tuntuu siltä, että hän on vaihtamassa suuntaa seuraten tätä sateen kastelemaa hermostunutta haltijaa. Ja hän lähtee harppomaan sinne suuntaan. Lähtikö hän arkun kanssa vai ilman arkkua? Tällä haltijalla on arkku puristettuna rintaansa vasten, kun hän juoksi, ja Minuarin huomio näyttää olevan lähes yksinomaan arkussa tällä hetkellä. Niall yrittää seurata haltijaa, joka lähti arkun kanssa. Hän yrittää päästä niin lähelle kuin mahdollista, niin ettei haltija huomaisi, että hän seuraa tätä. Riittääkö hiipimisesi, varsinkin kun Minuar on harppomassa varmoin askelin samaan suuntaan? Ei riitä. Olet lähestymässä samaa ruumaan vievää aukkoa, josta alkavat jyrkät puiset askelmat, ja Minuarin katse kohtaa. Sanoin kerran, en sano toista. Ja hän kohottaa kätensä ja samalla hetkellä myrskytuuli uhkaa temmata sinut yli laidan. Riittääkö vahvuutesi, Niall, vastustamaan tätä iskua? Kyllä riittää. Samaan aikaan kun tuuli heittää sinua, otat sen tuulen antaman voiman vastaan, pyörähdät kuperkeikan ja tuet jalkasi lujaa reelinkiä vasten niin, että tämä ilmavirta, jonka oli tarkoitus heittää sinut volttina yli laidan, saakin sinut heitettyä vain laitaa vasten ja tuijotat Minuaria ilmekkään rävähtämättä. En minä tule sinun tiellesi. Tee suostuttelu, riittääkö se? Ei riitä, mutta Niall puskee. Hän on epävarma, mutta hän yrittää kaikkensa. Eikä siltikään riitä. Minuar katsoo sinua hetken. Sitten hän astuu eteenpäin alle, heilauttaa kättään melkein puolihuolimattomasti ja samaa aikaa äkkiä laidan yli kurkottaa aalto, joka muistuttaa lähestulkoon valtavaa vetistä kättä, joka yhtäkkiä kiertyy ympärillesi kuin valtavan mustekalan lonkero, ja te näette, miten tämä aalto pyörähtää valtavaksi kuohuvaksi vesipalloksi, joka on täysin sulkenut Niallin alleen, ja tajuat äkkiä olevasi kuohuvan, pyörivän virtauksen keskellä vailla mitään mahdollisuutta hengittää, täysin veteen sidottuna, ja Minuarin hahmo vain astelee näkymättömiin ruuman sisälle. Eldrid. Eldrid pyrkii hyppäämään tähän laivaan, jossa haltija on. Riittääkö vahvuutesi? Riittää. Ponkaiset kovaa juuri hieman ennen kuin laivat osuvat toisiinsa, hyppäät osuman alta pois, ja kun laivat jysähtävät, kruununkaartilaisia kaatuu, myös näitä haltijakapinallisia kaatuu, mutta sinä tömähdät seisomaan kannelle jaloillesi, ja sinulla on vielä mahdollisuus tehdä jotain, jos se on vain kiiruhtaa Niallin tai ruuman luokse, kumpi vain. Eldrid kiirustaa Niallin luokse ja yrittää ottaa hänestä kiinni. Riittääkö vahvuutesi jälleen? Riittää. Niall, pyörit tummassa syöverissä tietämättä, mikä suunta on ylös, mikä alas. Yrität tavoitella kohti sen reunaa, mutta et tunne hetkeen mitään, kunnes Eldridin käsi takertuu omaasi, otteenne tiivistyy yhteen ja pian haukkaat jälleen happea päästessäsi tähän myrskyävään, piiskaavaan ilmaan ja kaadut kannelle märkänä Eldrid edessäsi. Vesi hajoaa muodottomaksi massaksi. Kiitos. Kiitos. Sinä pelastit minut, kiitos. Totta kai. Seuraava aloite on yhä teidän. Te
kuulette askelia Eltrid ja Nial ruumasta, kopisevia askelia ja hätäistä hengitystä tältä haltijalta. Te puolestaan Gustav ja Aurelio olette juuri päässeet jaloillenne tämän törmäyksen jälkeen. Mikä on seuraava askel? Mennään. Niin mennään. Gustav ottaa esiin oman ketjuruoskansa ja pyrkii etsimään tämän Minuarin sieltä ruuman alta. Lähdet juoksemaan kohti ruumaa Aurelio rinnallasi, mutta teidän eteenne tulee näitä haltijakapinallisia jonkinlaisessa kiihkossa, veitset paljastettuina. He ryntäävät teitä vastaan ja näyttää siltä, että teidän on läpäistävä tämä este ennen ruumaa. Pelkiri sentään! Ja jos Gustav vaan kykenee, niin hän lyö tällä ketjuruoskalla yhtä näistä kapinallisista. Gustav voi yrittää. Ei riitä. Ei riitä. Ketjuruoskasi takertuu veitseen. Huomaat tämän raivokkaan haltijan kädessä toisen ja se riittää osumaan sinua, jolloin otat haavan. Aurelio, katsot miten tämä lyhyt veitsi uppoaa Gustavin kylkeen hänen jäädessä kamppailemaan tämän yhden haltijan kanssa ja huomaat, että sinua kohti toinen on jännittänyt jousensa ja samaan aikaan kaartilaiset syöksyvät loppujen kimppuun. Mitä teet? Aurelio koittaa väistää tätä. Riittääkö väistämisesi? Ei riitä. Siinä tapauksessa nuoli tulee ja myös sinä saat haavan, joka osuu sinua jalan sivuun. Ei tehden pahaa vahinkoa, mutta melkein kaataen sinut kannelle uudelleen. Ja Nial ja Eltrid, te ette tiedä mitä kannen alla tapahtuu, mutta näyttää siltä, että se on teistä kiinni selvittää. Mennään. Te saavutte tänne ruumaan. Te näette, että tämä haltija yrittää mutista jonkinlaista ikään kuin taikaa piirtäen riimua sormillaan maahan, jättäen sellaisia hehkuvia säikeitä ympärilleen. Hänen ympärilleen on muodostumassa tällainen läpinäkyvä, väreilevä muuri, mutta huomaatte, kun tämä Minuar astuu muuriin ja napsauttaa sormiaan ja ikään kuin staattisena sähkön purkauksena tämä taianomainen kilpi räsähtää rikki kuin lasi, saaden tämän haltijan hiukset pystyyn. Hänen pelokkaat silmänsä nousevat tähän Minuariin ja vielä viimeistä kertaa hän ojentaa luisevaa kättään. Ja tällä kertaa te huomaatte, että tämä haltija on vapisevalla kädellä painamassa arkun kohti tätä Minuarin kättä. Nial huutaa, Minuar! Hän pysähtyy, mutta ei käännä katsettaan. Tuo kirja. Onko se varmasti kaikki tallella? Minuar pysähtyy ja kääntää katseensa. Sinä tiedät jotain tästä, lapsi. Ehkä. Mutta Nial vilkaisee Eldridia. Vastineeksi minä haluan sinulta jotain. Vaihtokauppaa. Nimeä. Hintasi. Ailn. Tulen Minuar. Missä? Sinä olet siis hänen leikkikalunsa. Minä haluaisin kovasti itsekin tietää, missä hän lyöää. Ehkä meillä on enemmän yhteistä kuin ymmärrät, ihminen. Tuo ei riitä. En kerro sinulle mitään ennen kuin paljastat, missä hän on. Minä en tarvitse suostumustasi ottaakseni selville. Ja hän tarttuu tähän arkkuun. Nial, sulla on aikaa tehdä jotain, samoin Eltrid. Eltrid tähtää ritsalaan ja yrittää ampua arkun pois kädestä. Riittääkö taituruutesi ritsan kanssa? Riittää, mutta ei Ja lujaa.
Sen ei tarvitse muuta kuin osua, ja nyt se on osunut. Arkku kimpoaa tämän minuarin otteesta liukuen keskelle ruuman hämärää, ja tämä haltija on samantien kontallaan, yrittää ryömiä Arkkua kiinni. Minuar kääntyy. Niall, huomaat hänen kääntävän selkänsä sinulle juuri hetkeksi. Minuar, katso tänne, Niall sanoo, ja ottaa taskustaan rutistuneen sivun, joka on peräisin Sadon kirjasta. Jos et kerro, miten löydän hänet, tuo kirja tulee olemaan aina epätäydellinen, ja Niall käyttää aistitaikuutta taitoaan niin, että hänen kätensä alkavat kuumentua ja kuumentua niin, että sivu on vaarassa syttyä tuleen. Eltrid, näet ensimmäistä kertaa selkeästi Nialin palavat silmät ja myös käden, josta selkeästi kohoaa höyryä. Se ele muistuttaa lähestulkoon taian käyttöä. Lähestulkoon et ole uskoa, mitä silmäsi näkevät tällä hetkellä, vaan Minuar kääntyy, ja riittääkö Niall suostuttelusi edulla saamaan tämän Minuarin todella avautumaan? Riittää. Minuar hetkeksi aikaa kohottaa kätensä hieman rauhoittavaan eleeseen, kallistaen parrakasta päätään. Hyvä on. Lapsi, sinä olet kerrassaan täynnä yllätyksiä. Löydät sen, jota kutsut Ailniksi, Minuarien kirjastolta, jos tiedät mistä etsiä. Ja jos sinulla on jotain häntä vastaan, voin tarjota enemmänkin sinulle, vaan anna sivu ensin. Vaihtokauppa on vaihtokauppaa. Ja Niall avaa kätensä ja antaa sivun pudota pois. Minuar kohauttaa omaa rannettaan, ja ikään kuin yhtäkkiä tuulen vire puhaltaa jostain ruumaan, tarttuen sivuun ja kuljettaen sen hänen käteensä. Ja se taipuu äkkiä käteen ja sieltä rääsyi sen kaavun alle, jonka jälkeen hän kääntyy kohti tätä pudonnutta Arkkua, alkaen lähestyä sitä, ja hän ennättää valtavalla nopeudella, kuin tuuli olisi hetkeksi aikaa napannut hänenkin kiinni, kulkea Arkun luokse ja napata sen myös otteeseensa, jolloin nyt hänellä on molemmat. Vaan seuraava aloite on edelleen teidän vastustajienne. Tämä haltija yrittää viimeisellä voimallaan. Hän heittää veitsensä kohti tämän Minuarin kättä, yrittäen saada Arkun kimpoamaan, mutta se ei kerrassaan riitä. Minuar käännähtää nopeasti odottaen tätä iskua, katsoo haltijaa, ja tuuli sysää tämän haltijan kumoon. Ehkä vielä jonain päivänä näet sen, mitä veljesi näkyy. Celestin lapsi. Ja tämä Minuar lähtee tulemaan teitä kohden, hänen aikeenaan selkeästi päästä ulos tästä ruumasta. Ulkopuolella Aurelio ja Gustav. Gustav, veitsi puristaa edelleen kylkeäsi, vaikea paikka päästä irti, mutta olet kuullut muutaman tuulen vireen ja värähdyksen ruumassa, joten suuntasi on selvä. Meillä ei ole aikaa tähän! Ja Gustav yrittää parhaansa mukaan puikkelehtiä, ei jää ottamaan näiden kapinallisten kanssa konflikteja, vaan yrittää puikkelehtiä mennä suoraan ruumaan. Riittääkö Gustavin ketteryys varsinkin pääsemään tilanteesta ottamatta iskuja vastaan? Riittää. Hypähdät ketterästi, jätät kylkesi valumaan verta samaan aikaan kuin syöksyt ja liuut tämän liukkaan kannen poikki, jota valtavat aallot natisten huojuttavat. Aurelio, näet mitä Gustav toimii, mikä on liikkeesi? Aurelio seuraa Gustavin esimerkki. Riittääkö oma ketteryytesi? Kyllä riittää. Ja
ketterin askelin sinun korkeissa kengissäsi hypähdät pois näiden haltioiden otteesta. He kääntyvät, mutta linnanvouti valtavan vasaran kanssa syöksähtää heidän niskaansa peikkomaisen sotahuudon päästäen, ja pian näillä kummallakin on luiden räsähdellessä parempaakin tekemistä kuin te, ja alatte lähestyä ruumaa, jossa Gustav huutaa vielä Peikoksi, että kiitos sisar. Eipä kestä, veli, hän sanoo Peikoksi. Ja sen jälkeen te olette yhä ruumassa, huomaatte tämän minuarin pääsevän näihin puisiin askelmiin asti kohti kantta. Mitä muuta sinulla on minulle? Mitä muuta haluat? Keinon tappaa sinun veljesi. Minusta tuntuu, että teillä raudoittajilla on niitä keinoja monia. Se mitä minä annan sinulle nyt on henkesi lapsi. Toivottavasti pidät siitä hyvää huolta. Kiitos samoin. Eldrid. Eldrid katsoo, olisiko jotain, mitä hän voisi ampua, joka voisi sulkea tämän menotien. Riittääkö havainnointisi tässä nopeassa tilanteessa paljastamaan ruuman saloja? Riittää. Onnistut huomaamaan, että tässä kohdassa muutama keikkuva lyhty näyttää heiluvan myrskyssä, ja yksi näistä lyhdyistä on juuri tämän minuarin yläpuolella näiden puiden portaiden suulla. Jos pystyt osumaan ja tiputtamaan sen näille portaille, se voi näitä vielä sateen kastelemattomia portaita ainakin hetkeksi aikaa häiritä. Eldrid yrittää tätä, mutta ei onnistu. Ja ammut jälleen kerran, mutta pieni ranteenliike minuarilta riittää saamaan tuulen suunnan muuttumaan, ja ammuksesi kilahtaa jonnekin hämärään. Ja te, Gustav ja Aurelio, näette, miten tämä hahmo astuu kannelle, arkku kädessään, toisessa kädessään puristuu irtonainen sivu, ja tuuli alkaa pyörteillä hänen ympärillään, ja te näette, että hän jatkaa askelten astumista tämän kannen jälkeen, mutta hän ei astu enää puulla. Hän astelee ilman pyörteellä, joka kohottaa häntä korkeammalle ja korkeammalle, ja hän katsahtaa teihin, heilauttaa kättään, ja äkkiä valtava ilmanpyörre jysähtää kohti teitä. Riittääkö teidän vahvuutenne pitämään teidät jaloillaan? Riittää. Te molemmat valmistaudutte, heittäydytte lähestulkoon ryömivään asentoon niin, että ilmavirralla on mahdollisimman vähän pinta-alaa, mihin takertua. Muutamat haltijat ja kaartilaiset lentävät kauemmas. Joku kirkaisee tippuessaan yli laidan vaahtoaviin kuohuihin, ja tämä Minuar katsoo teitä jatkaen nousua, mutta hivenen yllättyneenä, ja hän heilauttaa kättään Gustavin suunnalle, ja valtava salama räiskähtää kuin tyhjältä taivaalta kohti Gustavia, ja Gustav, otat haavan, kun se jysähtää läpi hermostosi polttaen jokaista solua. Ja seuraavaksi aloite on teidän. Te näette tämän Minuarin kohoavan edessänne. Nämä ovat viime hetket yrittää pysäyttää häntä ennen kuin hän on kohonnut jo maston purjeiden yläpuolelle. Kivinokka raakkuu ja kirkuu ilmassa, ikään kuin varoittaen Gustav tämän Minuarin liikkeestä. Gustav kiipeää lähintä tuota mastoa ylöspäin, joka vie mahdollisimman lähelle Minuaria, yrittää ponkaista mastosta vauhtia ja omalla ketjuruoskallaan ottaa Minuarista kiinni ja omalla painollaan alkaa vetämään häntä takaisin alas. Riittääkö raudoittamisesi tähän yritykseen, kun kiipeät
köyttä. Aurelio yrittää auttaa omalla varsioosellaan häiriten minuari. Siinä tapauksessa Aurelio, laukaiset omia nuoliasi, jotka osin näyttävät sotkeutuvan ilmavirtaan, mutta pitävät tämän minuarin keskittymisen, ja sinulla on etu, Gustav. Se tulee tarpeeseen. Onnistuu. Syöksähdät kohti tätä minuaria, ketjuruoskasi takertuu hänen ympärilleen ja äkkiä tajuat riippuvasi valtavassa tuulessa, pitäen tästä ketjuruoskasta kiinni, mutta tuoden väkisin minuaria alaspäin ja alaspäin. Tuuli tempoo ja huomaat, että tämä minuar katsoo alas. Teissä ihmisissä todella on sydäntä vastustaa myrskyä, mutta joskus tuo sydän osoittautuu kuitenkin hauraaksi. Ja hän painaa kätensä tähän metalliseen ketjuruoskaan ja samalla hetkellä valtava salaman jännite singahtaa tätä ruoskaa pitkin. Ja riittääkö kestävyytesi pitämään kiinni, kun äkkiä tunnet jännitteen saavan koko kehosi kouristelemaan? Vyrmra! Mutta tämä ei todella ole ensimmäinen kerta myrskyssä eikä ensimmäinen kerta kivun alla, ja se kipu vaan vahvistaa päättäväistä otettasi ja saat kiskottua tätä minuaria niin paljon alas, että omat jalkasi ottavat kanteen kiinni. Hän on edelleen joitakin metrejä yläpuolellasi tähän ruoskaan taipuneena, edelleen ilmassa pyörteillen, leijuen, mutta nyt sulla on maata tai kantta jalkojesi alla. Miten Eltrid ja Niall reagoivat nähdessään tämän näyn? Niall kävelee lähemmäs, mutta hän yrittää tehdä sen mahdollisimman rauhallisesti, mahdollisimman epäuhkaavasti, niin kuin hän olisi yhä yhteisymmärryksessä minuarin kanssa. Astelet läpi myrskyn ja tämän minuarin keskittyminen on Gustavissa, varsinkin tämän Gustavin edellisen taidonnäytteen jälkeen. Hän ei kiinnitä sinun sen enempää huomiota kuin pienen syrjäkatseen. Otan rautamaskin käteeni, mutta annan sen olla sivussani niin, että se on esillä, mahdollisimman nopeasti käytettävissä, mutta ei näkyvillä, ja pysyn paikallani enkä tee mitään. Jäät odottamaan mahdollista hetkeä. Eltrid, entä sinä? Eldrid pyrkii lähelle Nialia, jotta hän voi auttaa. Hän näkee, mitä Nial yrittää. Hän valmistautuu auttamaan. Toisin kuin Niall, joka on hieronut jo vaihtokauppaa tämän minuarin kanssa, saatat vaikuttaa uhalta. Riittääkö hiipimisesi tai suostuttelusi tuomaan olemukseesi sen rauhan, että hän ei osaa epäillä? Ei riitä. Astelet lähelle, mutta et pysty pitämään sitä tunnetta riittävän syvällä, että tämä ääni, tämä henkilö saattaa hyvinkin olla vastuussa siitä myrskystä, joka haaksirikkoon johti koko tuntemasi miehistön, koko tuntemasi elämän. Viha alkaa paistaa kasvoiltasi ja äkkiä minuarin katse lukittuu sinuun. Ja jyrähtävällä äänellä, joka vavisuttaa teitä luihin ja ytimiin myöten, hän komentaa: ja kaikotkoon jokainen, joka ei halua itseään meren musertavaan syvyyteen. Ja riittääkö teidän kaikkien tahdon voima vastustamaan? Riittää. Ei riitä, mutta Niall puskee, hän on pelästynyt. Riittää. Ei siltikään riitä. Aureliollakaan ei riitä, mutta Aurelio puskee. Aurelio on kovin epävarma. Ja se riittää. Niall puskee vielä kerran, hän on raivostunut. Vaan siltikään ei riitä. Niall on ainoa tästä raudoittajajoukosta, johon nämä sanat jysähtävät syvälle, ja edes oikein ymmärtämättä, mitä tapahtuu, rautainen maski kolahtaa kannelle ja pian olet perääntynyt aivan sen laitaan, reelinkiin nojaten. Meri kuohuilee niskassasi pisaroina, mutta te
puristatte kahta kovempaa kiinni, alat kiskoa Gustav Kettinkiä alaspäin kaikella voimalla ja alat saada tämän Minuarin kohti kantta ja Minuar varsin jos kuka huomaa uhkasi. Ja hän heilauttaa sormiaan uuden kerran ja jälleen kerran salama välähtää kohti ja tekee Gustav sinun syvän haavan. Ja te näette, kuinka Gustavin iho alkaa jo höyrytä ja hänen poskensa poikki on silmän räpäyksessä. Sen poikki on ilmestynyt tällaisia salaman linjoja muistuttavia punertavia palovammoja, mutta teillä on vielä viimeinen mahdollisuutenne, jos te saatte aloitteen itsellenne ja onni on teidän kanssanne. Gustav viimeisillä voimillaan, hänen koko kehonsa tärisee ja savuaa näistä salamaniskuista, mitä hän on saanut. Hän huutaa vaan, että kivinokkaa! Ja hän haluaa tehdä koordinoidun hyökkäyksen, jossa kivinokka alkaa vetämään Minuria alaspäin, jossa hän pitää toisella kädellä ketjuroskasta kiinni, ottaa toisella kädellään pitkämiekkansa ja yrittää iskeä suoraan Minuria. Kivinokan kautta tässä tiukassa tilanteessa sinun on mahdollista saada etu. Mutta riittääkö miekan taitosi tähän? Riittää. Lähestyt miekallasi, kivinokka suhahtaa läpi pyörteiden, läpi myrskyn, takertuu tämän Minuarin hartioihin vahvoilla raatelukynsillään, vetää tätä Minuaria alas kohti Gustavia ja sysäät oman miekkasi kohti tätä riutunutta hahmoa, vaan koska Minuarilla on mahdollisuus kääntyä sinua kohti, näet myös, miten hän kohottaa sormen päänsä tarkalla, napakalla liikkeellä kohti miekkasi kärkeä ja kun se osuu, valtava staattinen sähkö ja salama purkautuu miekkasi ja hänen sormensa väliltä sysäten aseen. Riittääkö vahvuus edes pitämään tätä asetta kädessä? Riittää! Ja miekka heilahtaa kohti, mutta saat vedettyä Minuarin kannelle tällä manööverillä, vaikka et ole onnistunut tekemään hänen uutta osumaa. Aurelio, Eltrid, te olette lähettyvillä. Nial, täriset edelleen pystymättä lähestyä. Eltrid ottaa miekkansa ja yrittää iskeä sillä kohti Minuaria. Ja hän onnistuu siinä. Jälleen kerran. Mutta ei tee haavaa. Ja jälleen kerran hänen kätensä pyörähtää kohti ja staattinen sähkö purkautuu. Riittääkö vahvuutesi pitämään aseesi kädessä? Ei riitä. Ase singahtaa upoten meren kuohuihin ja Minuar kääntyy katsomaan ja samalla hetkellä hän alkaa pyörittää vapaita käsiään, yllättäen alkaen ikään kuin lausumaan mahtipontista runomaista loitsua ja valtavat vesimassat alkavat kiertymään kohti kantta ja olette nähneet tämän hetken aikaisemmin, kun Nial on jäänyt pienemmän vesimassan sisään, mutta tällä hetkellä se vesimassa on lähestulkoon puolen kannen kokoinen. Ainoastaan Nial on sen ulkopuolella ja te kaikki lähestyessänne kohti Minuaria uppoatte siihen ja tämä valtava kaikkia luonnon lakeja uhmaava pyörre paisuu suureksi kuohuksi ja te pyöritte sen mukana kuin kurimuksen silmässä. Pidät edelleen Gustav kiinni ketjusta, mutta olet veden hyisessä sylissä ja näet tämän Minuarin pyörivän keskellä heiluttaen yhä käsiään. Eltrid ja Aurelio, te pyöritte holtittomasti, mutta Aurelio, pystyt yhä yrittämään haitalla sen, mitä luulet voivasi tässä tilanteessa. Aurelio on juuri saanut kaivettua rautamaskin esille ja koettaa saada sitä tämän Minuarin naamassa. Alat uimaan väkisin tätä virtaa vastaan ja päästyäsi lähelle, riittääkö raudoittamisesi?
Riittää. Ja tämän huomatessasi Gustav ikään kuin nojaudut siihen virtaan, käytät sitä hyväksesi kokeneena merenkävijänä. Eltrid itsekin on onnistunut uimaan virtaa myöten tukemaan Gustavia. Gustav, vedät tätä kettinkiä pyöräyttäen tämän minuarin parempaan asentoon. Aurelio, virran poikki, sysäät tämän tumman rautaisen maskin tämän minuarin kasvoille ja äkkiä tämä vedessä värähdellyt ääni, joka ei ole hetkeksikään tauonnut, äkkiä se vaimenee sillä hetkellä, kun saat napsautettua tämän karhunrautamaisen maskin minuarin kasvoille ja äkkiä vesi alkaa väreillä ja menettää korkeuttaan. Se läsähtää kannelle, te haukotte happeanne kylminä ja viluisina, sade ropisee edelleen, mutta salamointi ja jyrinä on lakannut. Te makaatte kannella, Minuar ei pysty puhumaan hetkeen, mutta se ei näytä tarkoittavan, että hänet olisi täysin vielä taltutettu. Nial, katsoessasi tätä kaikkea, mitä teet? Yritän lähestyä Minuaria ja yhä rauhallisin askelin. Riittääkö suostuttelusi, koska nyt näet, että Minuar rimpuilee Aurelion otetta vasten pelästyneen oloisena? Myös haitalla se riittää. Ja onnistut lähestymään hän hetkeksi, hänen kylmät hyiset silmänsä kohdistuvat sinuun melkein kuin etsien yllättävää liittolaista. Mitä teet? Minuar, tuo kirja. Vastaa nyökkäämällä tai pudistamalla päätäsi. Voiko se tuolla kuolleet takaisin? Hetken aikaa Minuar katsoo sinua niin kuin tämä olisi yllättävin kysymys koskaan. Hän nyökkää epävarmana, mutta varovaisena. Kiitos, Nial sanoo ja lähestyy Minuaria. Tämä oli tieto, minkä minä tarvitsin. Ja kaikella voimallaan lähestyttyään molemmilla tikareillaan hän yrittää iskeä ne niin syvälle tämän Minuarin kehoon kuin vaan ikinä voimallaan pystyy. Ja riittääkö osaamisesi tikareista tässä haasteessa? Ei riitä, mutta Nial puskee. Hän on uupunut. Hän on kohdannut niin sisäiset kuin ulkoiset esteet. Ja nyt viimeisen kerran hän yrittää. Se ei riitä siltikään. Painaudut tikariesi kanssa lähelle, mutta Minuar kohottaa omat kätensä vastaan, tarrautuu tikareihin ja valtava jännite värähtää niiden läpi. Näette, miten tämän Minuarin kädet kyllä tästä hieman lohkeilevat tikarien teriin ja sellainen höyrymäinen usva värähtää kieppumaan tuulen pyörteisiin. Ja Nial, otat tästä hyvästä syvän haavan ja tikarit singahtavat käsistäsi. Sinä singahdat selällesi kannelle ja on tämän Minuarin hetki, koska nyt kädet höyryten tätä Minuarin verta, vaaleaa, raakaa, taianomaista voimaa, hän painaa kätensä tämän laivan kannelle ja äkkiä kuuluu valtava jylinä jostain ruuman alta ja tuntuu siltä kuin 2 aaltoa nousisi suurina käsinä jysäyttämään tämän laivan rungon kokonaan säpäleiksi ja te huomaatte, miten laiva kohoaa, masto taipuu, väki huutaa ja yrittää syöksyä mereen kuin sekin on parempi paikka kuin tämä ja teillä on vain hetki päättää, mitä te voitte yrittää ennen kuin nämä valtavat vetiset kourat kohtaavat. Tämä Minuar höyryää ja säkenöi koko kehostaan tätä muinaista voimaa. Nial yrittää ottaa arkun mukaansa. Nial, tikarit ovat jo singonneet käsistäsi. Yrität ryömiä kohti arkkua, mutta et ehdi. Jonkun muun on tehtävä tässä kohtaa se, mitä voivat. Aurelio, Gustav, Eltrid, seisotte siinä. Gustav
vetää itsensä ruoskalla ihan Minuarin lähelle, pitäen edelleenkin pitkämiekkaa kädessään. Samalla vain Minuar, mitä sinä pelkäät? Ja yrittää vielä kerran lyödä Minuaria miekalla suoraan. Tässä kaikessa jydyssä ja tärinässä tämä olisi haitalla, paitsi edellinen Vyrmarasi on tehnyt sen suorana heittona. Ja se riittää. Tehden syvän haavan. Upotat miekkasi tämän Minuarin rintakehästä läpi, kuulet vahvan rusahduksen ja äkkiä kuin syöksyvänä aaltona ja kuohupäisenä aallon harjana tämä hohtava poltteleva aine, Minuarin veri, ryöpsähtää suihkeena kasvoillesi. Te huomaatte, miten tämä Minuar tarttuu tähän miekkaan. Jännite värisee siinä miekassa. Gustav vaan puskee sitä syvemmälle ja syömälle. Mitä sinä pelkäät, Minuar? Ja painaessasi sitä syvemmälle, riittääkö kestävyytesi painamaan sen pohjaan asti, koska se sähköinen jännite kipinöi miekkasi terässä saaden sen taipumaan, saaden sen lähes rikkoutumaan. Hän puskee. Hän on raivostunut. Se riittää. Ja sysäät miekan, kuulen viimeisen salamaa muistuttavan räsähdyksen, ja tämä kylmä katse tämän Minuarien silmissä raukeaa, kuin hänen silmän mustuaisensa uppoaisivat johonkin syvään, vaaleaan lampeen, ja maskin läpi kohoaa hieman vaaleita, harsomaisia, savuhaituvia, ja nämä suuret laivaa puristavat vetiset kädet romahtavat. Te keinahdatte muut selälleen laivan kannelle. Ainoastaan Gustav on täristen käsi tämän höyryävän miekan kahvalla, keho täynnä salamojen jättämiä arpia, mutta hengissä siinä, missä tämä vanha ukko hänen allaan makaa kuolleena. Ja seuraava luku paljastaa meille lisää.